perehtyy vähän enemmän näihin. Vittu 90 näkee. Toxins going up. Sage, we are the perfect pair to give life. I take it. Rustetaanko me? Ilmeisesti me ostetaan. Nähtävästi. Ile Chambukka. Okei, okay, ei mitään järkeä vastata. Voi yksi flashi viime roundilla. Ennäkin varmaan kannattaa ostaa. Kyllä. Ai, siinä on tyyppi. Ai. Lataa vaikka. No, teillä on kaikilla sama kulma taas. Ota se vaikka se ase. Voitko se vaihtaa vaikka aseen siihen toiseen? Vaan. Sulla on jo se ase. Sä kävit sen päälle. En mä homman. Hei, tää on tää hienoa. Ei oo. Vaa. Se oli kun toi Joru teleporttas. Oliko se, niin kuin, kukaan ei kattonut, kun se teleportti ääni kuuluu? No mä olin jo tuo paljon eellä. No, jokee. Okay. Toi No mitä vittuu? Tuliko se takaa? Joo. Tu puukko käteen se taito ampuu. Siinä ne on! Puukko käteen, otat vaan pommia ja menet vaikka toiselle saitille. Tai mitä ikinä haluat, niin vittu. No aserin arisi tuo kuitenkaan. Voit mennä vaikka linkkiin lurkkailee. No vittu. Mä olisin ainakin mennä, jos pääsin kaikki tuo kaukaa. 30 seconds left. Jos tuut tästä, miksi sä voidaan mennä vaan tuo... Nyt sä tälleen juoksee, jos nyt menee tuolta midistä. Jep, ja kaikki kuulee sen. Niin kaikki kuulee tää. Niin jos ne tuli just kautta. Kyllä se kuuli sen sieltä, kun se juoksi. Niin, varmasti kuuli. Niin, toi on just toi.
silloin kun käyttää sitä neonjuoksua, se on aina ihan niinku kaikille tosi selvää, minne se on niinku menossa juoksun kanssa. Se on tosi selvää niinku aina. Koska mikä se muuten vaan menisi puukoon? Jos sun pitää juosta paikallaan, niin sä oot varmaan ase kädessä. Niin aina kun se menee, sulla on se ammitti pää. Saattaa se, että sulla on kiire jonnekin. Niin, sulle ei oo kiire saitle. Oi vittu, mä pääsen sinne itteen. Linkki ei oikein vaikuta muuhun. Ui vittu! We will bury them under their transgressions. Under their transgressions. Mm. On 6 assistia, 0 tappoa. Oi. Onks nyt vasta sulle aseen? Eh. Vasta sulle opi. Oho, sen sä oli tosta. Need a drop. Voinko laittaa aluks tän seinän? Et mä vaan, nyt mä pääsen tonne niinku ton pienen kohan yli, sen jälkeen sä voit droppaa sen. Tää laittaa sen niinku toi, joo, laita vaan päälle. Mä en tiedä, onks se. Joo. Nyt voit, okei, se ei mennyt sinne. Nyt laskee. Junge. Ketään saitin. Älä, miksi te kaikki blokkaatte mua tässä? Minä tiedä. Mä oon tullut noin. For you. Älä lataa. Mikään mä sen puukan. Joo, sun pitää laittaa se vähän niinku... Tiiäksä, ei silleen niinku tolle, sun pitää niinku laittaa silleen, ettei pysy kurkkaan, sun pitää laittaa niinku tälleen se, niinku, tiiäksä, niinku näin se. No mä en tiedä, mistä pystyn laittamaan tänne. Niinku sä laitat sen niinku tolleen, niinku, miten sä äsken laitoit sen, nehän pystyy silti kurkkaan, ellei ne ole, tiiäksä, niinku... Tää periaatteessa sulle ton hallin, näetkö mikä tuolla on, mut sun pitää sulkea tää saitti, ettei mua ammuta tässä, kun ne voi ampua screenit, ettei tuolta niinku saitti kulmassa. Joo, no toi on sellanen, mistä voi plänttää. No, laitatko sitä äkään tää? Joo. No, mä kuoleen joku, kun ei pääse kurkkaan. Tiedätkö miten mä otin damagea? No, mä joudun laittaa se tuot vitun kaukaa. Niin, mä joudun ottaa se sika ylös. Se kestää aika kauan, et se menee sen sikaan. Reloading. Save. No. Reloading. Reloading. Vittu, mä oon toi osu. Save. Oi vittu. Se voi tulee. Takaa. Is that the best you've got? Is that the best you've got? I hear them scream. I hear them scream. Miten mä tapoin? Mä tapoin sen mun gradaatiot, okei joo. Can I go eight? I can buy for you. No mennään ei, mut vittu. Mulla on oppi. What's that a midi? Joo, niin mä joudunkin, mut sit niinku, mä en oo niinku siellä teidän kaa. No se on totta. Ja jos me mennään aalle, niin Keijo ois katso se puukko, ois sinne hyvä. Charlie Mike, let's move. Mua on tää oppi, niin me voit tulla enää oikein sinne. Mä oon katso tää aatteet bussan päin. Ai vittu, mä kuolen! No missä sinun shotit? Your
No hyvä, ota tätä map controlliin. No hyvä. Takana tyyppi. Takana, sun takana. Ja siellä connectorissa on. Sä voit spämmää, sä voit spämmää, se on pantu, sä voit spämmää. Siinä on toi vuoli, siinä toi vuoli. No nyt se on auki, nyt se on auki. Se valli auki. No hei, ei noin pitkälle. Takaa tulee, takaa tulee. Lata. Tosi hyvä yritys. Mun kato, kun sä ammut sen niin korkealle, sä haluut, et se ei pääse sun luo. Joo, se meni liian kauas. That is true. Sä voit vaan heittää sen niinku sulle 3 metriä päästä niinku sun maahan, teeksä niin. Joo, joo. Millä täällä on oppi? Heads down, guns up, get deadly. Flash! Oho. Oho. Oliks sun juttu mukana auki? Tein sen pää. Joo. Mä en nimittäin ees katso. Mitä sä teet? Mitä sä ammut? No joo, mutta mitä sä näit siinä? Siinä tuli vaan joku ability osu siihen. Joo, joo. Sä et näe tästä mitään, mene vähän oikealle. Noni, tähtää päälle. Joo, voit ottaa vaikka seinää. No, se on se bridge. Takaa tuot sun oikealta. Tähtää jo, sun mitä tähtää, muuten sä et osu. Tän korkealle. Mä ammuin sen pään ohi. Opi pitää aina tyyli olla tähtää, sä vaan niinku välissä, että sä liikut, niin sä et tähtää. Mut jos sä pidät, jos sä et enää liiku, niin sit sä on heti tähtäin päällä. Koska muuten sä et tee mitään sieltä näin sillä opiolla, kun sä et osu sillä mihinkään. Joo. Niin, lähti toi Janu. Niin lähti. Niinku, tälleen se vaan niinku oot, tälleen niin. Miten sä pystyt tehdä? Kato kun mä tähtään tohon lampuun. Niinku, se menee joku 50 miljoonan metriä oikeesti ohi. Me meikin käydä sitä. Joo, mä ajattelen, että miten sitä käytetään. Joo. Täällä on hyvä screeni siinä. Kaks takaa kuollu. Who's next? One enemy remaining. Tipota. Loppi tää saatu. Se tuli haki sun lähelle. Joo, mä tiedän. Ei, se tulee linkistä. Grenade out! Tämä vaan. Se pääsi. Niin se olisi voinut oikeastaan vaan niinku tähän niinku rappuun sille vaan. Voin ampua sen. Joo, sen joo, se meni liian korkeaa. Ears still ringing. Paljon liian, niillä on vitusti rahaa. Mut Breachille ei ole rahaa, mutta ehkä ne heittää sille opin. Jos ne tuntee ehkä toisensa. Varukaa vaaraa! No just näin jäi. Ei vittu, se on joku ihan lapsi. Oh my god. No nyt mä kuolin siihen.
saatan. Joo, pelääkä lähet. Vittu, kun mä en osaa ajoittaa tätä vitu maa, vitu paskaa. Meillä on aikaa kyllä. Se miten sä vois lähteä tuolta. Me. Pidetään sulle ääntä. 30 seconds left. Se on virolainen. Romani. Ruotsalainen. Vittu. Sorry, Manu. Stay alive. I want their life, not yours. Näisikö toivon tuli takas toi sake? No hyvä. Sake ei nyt silleen tehnyt mitään, se hiilas aina mua. Joo, se hiilas muakin. Se hiilas kyllä ihan hyvin. Niin, mistä päin sä oot? Onko se suomalainen? Virolainen, ruotsalainen, virolainen. Toi osa ole ite virolainen. Vittu mä missasin. Kato, nyt sä taas menet, että se screeni menee ylhäällä. Se ois voinu laskea sen, jos sä et oo päällä. Mä lasken sen. No, voit nostaa meikä mennä. Mulla oli cooldown päällä, mä pystyn. Kato oikee? No okei, hyvin katoit kulmani. Vittu. Mitä sä teet? Sun pitää katsoa konektoa toi linkki. Niin, ei tähtäin päällä! Aika hyvin näin kesken. Takaa tulee. Ei siitä, vaan no, nyt sä kuet sen jorulle. Nyt sun oikeel... Miks sä katot niinku siihen, etteikö se keskelle siihen, kun sun pitää katsoa, mistä ne tulee? Ei sieltä oikeelta puolta tuu ketään. Sun takan oli siellä niinku, teekö se niinku niitten spawnist, tuot niinku toi Flowers, kohdalta sieltä tulee tyyppi. Ja spawnist tuli tyyppi, koska Reina kuoli silleen näkynyt minimapis. Niin, sun pitää katsoa sieltä, missä se tulee, ei sen keskelle, se niinku... Brody, ole gas! Se joutuu, teekö se niinku, kävellä aika pitkään, että se niinku tulee, teekö se sun tähtäimen alle. Muuten sun pitää liikuta tosi paljon sun tähtäitä, nyt sun pitää niinku laittaa siihen, mihin sulla on niinku helppo ampua, koska sehän ampuu sut. Mitä jos se pysähtyy vaikka siinä, kun heti kun se näkee sut? Niin, sit mä kuolen. Niin, sit sä kuolet. Vittu toi ei mennä saitellä. One enemy remaining. Your duty is not over. Fascinating. Vaikka tommo selkää sinun. Se löytyy paikkaa. Sieltä se tulee. Switching sides. Mä just pääsin paikalle ja sit se tuli sieltä, sit mä kuolin. No ja sille ei vaan mitään. Oho, koho. Mies mä B-lle. Tää B, okei tää. En mä käy B-lle. Ai näköjään. Mä meinasin mennä tuonne alalle, mut en mä sit mennyt. Sun pitää niinku kurkkaa teeksä sinne, että sä näet, että se tulee, koska muuten sä niinku vasta kuulet, niin niillä on paljon lähempää. Sä voit niinku kattoo suoraan sinne longiin. Sä voit kattoo sinne. Mä laitan taas ton. Joo, nyt sä näet sen, sun pitää kurkkaa nyt sen läpi. Mitä sä nyt, etä sä näet? Mä nostan sen, jos ne tulee. Jos ne tulee. Okei, nyt on ääänä. Spike. Joo, Spike, joo, mä kuulin. Die.
Oi vittu, se osui mua päähän. Oi perse. Mitä sä ajattelee keskelle ei mitään? Saanko kysyä? Mitä sä ajattelet meidän suojaa tosta? Mä olin sen jutun takan, kun se oli siinä toisen puolen sitä. Ne ampuu, ei. Älä nosta sitä, älä ne ampuu siinä. Nyt laske vaan, laske vaan, laske vaan. Toxin screen down. Grenade! One enemy remaining. Spike down B. Ei varmaan enää siinä ketään. Mutta se olisi varmaan sulissa tuon taistelun. Ei tarvitse katsoa ainakaan sitä. Ei tässä ole ketään vieressä. Ei tarvitse heittää siihen sitä juttu, koska kukaan ei ole vieressä. Niin se ehtii kuulua loppuun, niin kun se kävelee esimerkiksi sitä. Tää on ihan hyvä. Mä taisin, että menit suoraan sinne A. Niin kuin laatikolle. Kato, kun sä et halua keskeyttää niiden tulitaistelua, koska niinku se häiritsee kaikkea. Vaan sä haluat, niinku, se ei niinku... Se ei auta enää, tiiäks, se, niinku, se on niinku tosi ylimääräistä. Koska joko ne voittaa tai se hävii muutenkin. Jos sä nostat sen siihen, niin... Joko ne voittaa tai hävii edelleen, niin sä et nostat sen nostolle, ettei se niinku tee mitään. Niin älä keskeytä siellä seinää tai smokeella niinku muiden tulitaistelua. Ja kuokoot, sit sä niinku voit mennä tupla piikkaa siihen. Se kannattaa tehdä. Et sit sä meet kans siihen tulitaisteluun mukaan. No mitä helvettiä, ne pääs just tänne pääs aloitti tän hyökkäyksen.